Terve! Täällä taas pitkästä aikaa Nikotiini pelailemassa GTA San Andreasia. Niin, ja siis te varmaan ihmettelette, että minkä takia näitä ei ole tullut näitä videoita. Siis kyllä mä olen kuvannut niitä, mutta mä sain nyt vasta tiedon siitä, että tämä kone ei suostu laittamaan niitä videoita, jos ne on yli 15 minuutin pituisia. Nyt mulla on siis ajastin tossa pyörimässä. Ja tän pitäisi mennä semmoista alle 15 minuuttia. Ja tuolla näköjään sitä ammuskellaan jossakin. Mutta hetken, mutta yksi juttu pitää tehdä tästä. Noin. No niin. Tosiaan mä oon tehnyt sen hydrauliikka-autotehtävän ja näin. Mutta pitäis saada jostakin auto. Mä en mun lowrideria haluu viedä tosta, niin pitää ottaa täältä tämmönen auto. Oho, se ei jäänyt. No niin. Parempikin, et mee tuossa. Onks tässä muuten? Ei ole. Ei ole. Mut tosiaan mä muistan tän Big Smoken yhden tehtävän. Tää siis on aivan järkyttävän huono tehtävä mun mielestä. Kyllä on jotenkin logittaa nyt. Good to hang with you, brother. I'm sorry I get a little tense. Don't worry about it. Hey, it ain't Jeffrey no more. Onhan se tuolla. Oh, gee, low. Oh yeah, he's a real gangster. Ihan pakko ajaa nyt tosta päältä. See, what do you do? Anything he can get thrown in jail for his career. In the ride. Get him. Oh, fool. That's just a damn shame. Joyride. No. Some other bullshit. Sitten hoetaan se OG Low tästä ja siltä saa nyt niinku tehtäviä kun sen hakee. Mutta sitä ennen pitää suorittaa tää tehtävä, joka on aivan julmetun ärsyttävä. Mä en tykkää ollenkaan. Mutta ei kai tässä nyt sitten. Pitää ajaa ilmeisesti tonne Fredin talolle. Mä yritän vetää tämän siis kokonaan läpi. Et näitä tulee näitä videoita siis aivan koko ajan. Mä en oo tässä nyt aloittanut mitään muuta. Mut tosiaan pistäkää sitä kommenttia, että pitäisikö mun aloittaa joku muu pelisarja. Mennään tää GTA San Andreas nyt ainakin. Tätä mä kuvaan nyt. Mut jos pistäkää tosiaan te päätätte, että alanko mä kuvaamaan jotakin muuta vai jatkanko mä nyt tän läpipeluun merkeissä. Mut voin mä tosiaan, jos mut fiilis riittää, niin mä voin tän ihan siis tän kumpaakin niitä kuvata. Mut sit tulee kyllä vaan vähän vähemmän niitä videoita. Tyhmä akka, kuule vetää niinku auton alle. Freddy! Mennään sitten. Tää vähän kutee tohon utsiin. No niin, sit OG. Kaatuskin vielä. No tule saakeli! Ei vittu saa tyhmää. Tän takia tää on ärsyttävä. Oh my good God! Aha. Come on, honey, I'm losing my patience. Joo, kun mä otan tästä niinku damakea kun tuo. Ai.
Kuole. Mä oon tän yrittänyt siis vetää ihan muutenkin, mutta tää ei oo multa koskaan onnistunut. Mä oon tätä saanut hinkata oikeesti koko ajan. Kuole. Mun pitää säästää myös kuteja sit siihen, et jos mä en nyt saa kiinni, niin mun pitää sitten tappaa pari muutakin kuin vaan toi. Mutta on mulla kyllä muitakin aseita kuin vaan tämä, että... Noni! Nyt kun toi pyörä olisi vetänyt tuosta alas, niin sit mua olisi kyllä ollut rakekuititet. Sitten mä nyt saisin ton Fredin kiinni, niin ei tarvitse tätä ruveta hinkkaamaan. Tosiaan siis mun kaveri on tätä yrittänyt kanssa. Silläkin on YouTube-kanava, mutta sekään ei tätä ihan ekalla päässyt. Musta vähän tuntuu, että mä en nyt ihan kiinni saa elävänä. Kuole. Kiva, nyt tuli Ballas Territory jättiä kans tohon. Kuole, Freddy. No nyt tuli vielä poliisitkin perään, ei helkkari, nyt on kyllä... Tälleen näin. Noni. Tuu nyt äkkiä siitä. Noni. Voi olla, että tästä tulee kyllä rakekuitet. Jos tää tälleen jatkuu. No autan. Mä kuolen, noniin. Mä arvasin, että mä en tuu täs kyllä päättymään hyvin tässä. Tätä mä just tarkoitan, että ei kiva tehtävä. Mut tuo on nyt ainoa, että se täytyy vetää nyt sitten. Ei auta mikään muu kuin vetää tuo. No niin. Ei muuta kuin uusi yritys. Niin ja voi olla tietenkin, että mä kuvan niinku vähän silleen pitemmän aikaa, mutta mä pistän tän 2 osaan. Ei tää lagii nyt ihan hirveesti. No niin, hei, pitääks teidänkin nyt vielä alkaa ampumaan siinä? Noin. Good to hang with you, brother. I'm sorry I can get a little tense. Don't worry about it. Tää on ärsyttävä. No more. It's OG Low. OG Low. Oh yeah, he's a real gangster now. I see. And what do you do? Anything you get thrown in jail for. Tää on niin ärsyttävä tehtävä. Mä en siis tykkää ollenkaan tästä. Mutta kaipa tää nyt täytyy sit vaan vetää, jos mä haluan jatkaa tätä läpipeluuta. Kokeillaan uudestaan. Big gangster? Now you a free man and all? Man, I ain't free. My parole officer lined me up with a job. Motherfucker always trying to keep a player down. You got that right. Still. Ne ei ollenkaan siis järkeviä täällä Andreasissa. Coming up in the world, huh?
ollenkaan nää ukkelit, kun nää siis, ne hyppää tonne auton alle. Kuolkaa. Ranilla oli rahaa. Mut ei aseita. Get in the car. That's going in my retirement fund. Alkaa tässä rahaakin olla ihan jees. Sori, et lähin autosta. Eikä.